No niin, Pajalta taas terveisiä ja mä näytän pikkasen nyt, mä sain ton kuitusysteemin tuohon niin kiinnikkeet tehtyä ja mun täytyy tuohon sivulle rakentaa tollaset vähän erilaiset rakenteet, että mä sain ton niin istuun nätisti. Mä nyt pikaseen tosta näytän. Elikkä, tässä on tää kuitusysteemi. Syylärit nyt kaikki sovitettu sinne alle ja niin päin pois, mutta sitten tosiaan kun ei tätä saanut millään tätä kuituhommaa niin kun istuun ihan niin kun millilleen tohon, niin mun täytyy tehdä tällaiset peitelistat tonne sitten, mitkä tulee muutamalla ruuvilla. Itse asiassa samat pultit, millä kiristetään toi ulommainen lokari tuohon sisälokariin, niin niillä samoilla pulteilla tulee toi sitten tuohon kiinni. Se aika nätisti tuon muovaa, kun kaikki tulee samalla värillä, niin pitäisi olla ihan kohtuu siisti lopputulos. Tosiaan noihin mä sain kanssa tehtyä kiinnikkeet. Näkyy vähän huonosti valaistu, pikkasen heikko. Ja se alkaisi nyt olemaan niinku konehuone alkaisi olemaan aika lailla ready. Sinne nyt ei enempää tule mitään koristuksia tai mitään, että toi saa nyt riittää tällä erää. Mutta semmosia Pajalta tänään. Morjes.